No, tänään on keskiviikko, kesäkuun 18. päivä 1997, ja haastateltavana täällä Jazzet Pop-arkistossa on Martti Metsäketo. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Aloitetaan siihen tuommoista perusjutuista, että kerropa, missä ja milloin olet syntynyt ja millainen perhe sulla oli, että onko siellä ollut sitä musiikallisuutta paljon? Joo, mä oon syntynyt Iitissä 17.12.40 ja sukuun kyllä kuuluu kansanmusiikin soittajia ja olen tätä, sanotaan, pappissukua Malmbereita, Niiles Kustaa siltä Pohjanmaalta on suku, ja se on sielläkin on ollut paljon niin kuin kansanmusiikin kanssa toimivia ihmisiä. Joo. Soittiko sun kumpikaan vanhemmista mitään instrumenttia? Ei, mutta veli on soittanut kyllä pasunaa armeijan soittokunnassa silloin jatkosodan aikana ja sillä lailla. Joo. Että sun veli on sitten ilmeisesti sua vanhempi. Että. Jonka ansiosta mä sitten sain kimokkeen lähteä tänne Helsinkiin puolustusvoimaan soittokuntaan. Ahaa. Sotilas kouluun ja olen sitten ollut siitä lähtien täällä. Joo. Minkä ikäisenä sä tulit? 14-vuotiaana. Joo. Mitäs soitin tässä ekaksi aloitin? Soitin pasunaa ensin vuoden verran ja sitten siirryin soittamaan kaikkia saksofoneja. Sitten olosuhteiden pakosta niin olen sitten lisännyt näitä aina sitten, kun bändeissä on tarvittu instrumentteja, on joko kontrabassoja ja kaikkia tällaisia viuluja. Olet ihan multi-instrumentalisti. Joo. Olitko soittanut yhtään ennen kuin sä menit sinne soittokouluun? Soitin jo joskus 2-3-vuotiaana mandoliinia painoin peukalolla, kun ei muut sormit kestänyt, kaikkia kappaleita tuollaisia ja pajupillejä, mitä tehtiin itse, niillä soitettiin kappaleita. Joo. Ja semmoista maanläheistä meininkiä. Joo. Mutta et niinku minkäänlaista oppia saanut sitten? Että. En siinä vaiheessa, mutta täällähän sitten käytiin tietysti Sivillisakatemiaa. Ja. Niin, että se oli. Joo. Joo. Kuinka kauan sä siinä sotilassoittokunnassa sitten soitit? Mä olin 4,5 vuotta, enkä jäänyt vakanssille sinne, vaan sitten antaudun tälle kevyen musiikin paheellisuuksiin. oliko teillä siihen aikaan jo lisäksi tuommoista kevyen musiikin bändiä, vaikka sä soitit siellä soittokunnassa? Siellä ei ollut, ja mä olin niitä ensimmäisiä paheellisia, ja meinasin saada potkutkin sieltä sen takia, että rupesin soittamaan tämmöistä kevyempää musiikkia. Sehän oli hirveän pyhää silloin jopa Sivillisakatemiassa. Joo. Muistan, kun Eero Linnallan kanssa soitettiin Dorsen jatskoulusta duettoja, niin siellä ovet lensi auki ja muut maikat tuli katsoa, että mitäs pyhäin hävästystä täällä, mitä täällä oikein soitetaan. Ja sitten myöskin meinasin saada tosiaan sieltä armeijan soittokunnasta potkut. Mulle tultiin sanomaan, että mitäs oppilas Metsäketo soittaa, että soittakaapa läksyjä, niin minä näytin, että herra Vänrikki, minulla on tuosta ruksista tuohon tämmöinen läksy ja sehän oli aivan hirveetä, mutta niidenkin on ollut pakko muuttaa linjaa vuosien mittaan, että koska pitää palvella kaikkia ja se on monipuolista ja se on erittäin hieno juttu, että siellä ollaan nyt jo toisissa kuvioissa. Joo, muistatko sä, ketä sulla oli opettajana silloin siellä sotilassa? Siellä oli, no, siellä oli Sivillisakatemian, missä me käytiin tunnit, oli Ossi Elokas, opetti muun muassa säveltapailua. Helasvuo opetti musiikin historiaa. Eero Linnala opetti sitten saksofonin soittoa ja Lampisen Ankka pasuunaa. Ja ne oli ihan Suomen huippuopettajia. Joo. Siinä mielessä etuoikeutettua. Ja sait hyvän teoriapohjakoulutuksen myös. Ja kyllä, siellä kaikki kenraalibassot ja kontrapunktit siellä kahlattiin läpi. Joo. Ja sillä lailla. Ja sen aikainen kersanttin palkka oli niin onnetonta, ettei siinä ollut mitään ajatusta jäädä vakanssille. Joo. Pelaamaan biljardia kerralla ja soittamaan silloin tällöin. Joo. Joo, no, eli sä olit sen 4,5 vuotta siellä ja sitten. Sitten lähdin Jorma Lyytisen bändiin, joka perustettiin silloin. Mä olin siinä niin kauan kuin se oli olemassa, eli 3 vuotta. Mitä sä soitit siinä? Soitin siinä saksofonia. Joo.
ja tenoria alttoa. Tenorisaksofonia. Sitten siirryin bassoon seuraavassa vaiheessa, kun menin vielä pienimmän Juhani Korjuksen bändiin ja olin siinäkin 3 vuotta. Ja, sitten jossain vaiheessa Sara Paltio hommasi mulle sähköbasson, kun mä siirryin Smoking-syhtyeeseen. Se oli myöskin siinä. Ja mitäs niitä nyt oli? Hyvärisen Anttia ja Lasasen Pentin Pyrstötähtiä ja Nykvistin Kalevia ja Rauno Lehtistä ja mitäs niitä oli aika paljonkin nyt viimeksi. On ollut sitten La Stradassa Anita Hirvosen orkesterissa ja nyt Jari Sillanpään kanssa kiertelen ympäri Suomea. Joo. Mutta miten sen jälkeen, kun sieltä soittokunnasta lähdit, niin paljonko sä sitten harjoittelit yleensä sitten itseksesi? Että kyllä sitä tietysti harjoiteltiin siellä, vaikka se oli aika omituista kyllä, että siitäkin piti lintsata, vaikka se oli ilmasta, että sitä ei osannut ottaa niin kaikkea hyötyä siitä irti, joo, mitä oli, mutta jatsin ja myös tämmöisen kevyen musiikin opetus oli silloin ihan olematonta. Jatsia nyt on opetettu, mutta kevyen musiikin opetus on edelleenkin aivan retuperällä Suomen maassa tätä nykyään. Että se oli semmoista pioneerihenkeä, niin kuin varmaan monella muullakin ikäluokan ihmisellä, että itse piti kaivaa kaikki asiat esiin. Ja nyt näin jälkeenpäin ajatellen, niin kun on saanut etäisyyttä tähän jo monien kymmenien vuosien aikana, missä tässä on mennyt, niin nyt osaa linjata, mikä on ollut tärkeää, mikä on ollut turhaa ja mikä on pysyvää ja sanotaan niin kuin klassista ikivihreitä rytmiä ja muuta semmoista. Joo. Miten sitten, kun sä lähdit sieltä soittokunnasta, sä joudut tietysti itse, siellä sulla oli talon puolesta soittimia, mutta sitten sä joudut alkaa hankkia soittimia. Se hankittiin ja velaksi tietysti ja maksettiin pikkuhiljaa sitten keikkaliksoista. Ja minkä se ensimmäisen, sen tenorin sä hankit? Tenorin, joo, mä kävin ostamassa sen Tukholmasta sieltä. Ja se oli sellaisia tenoreita. Ikävä kyllä, että se meni tässä matkan varrella tuolla Finnpartnerilla, joka sillä meni meidän kaikki instrumentit aivan tuusan nuska. Se oli niin hirveä myrsky. Se oli niitä vanhoja foneja, mitä ei saa enää mistään. Ja se meni siinä samassa rytäkässä. Ja sitten on. No toit sä sen Tukholmasta salaa vai ihan virallisesti? Ei. Me oltiin armeijan soittokunnan kanssa. Meillä oli 2 konserttia siellä Skansenilla ja sitten oli Liisebergin huvipuistossa myöskin. Joo. Ja se tuli siinä muiden mukana. Niin. Eikä kukaan kysynyt mitään. Meillähän oli instrumentteja valtavasti siinä. Niin, että se tuli siinä. Joo, mä vaan muistan, että aika monet kertoivat, että kun 50-luvun alussa oli hirveän vaikea saada instrumenttia, niin kaikki sitten vähän niin kuin jollain vippaskonsteilla Ruotsin kautta toi. Mutta kyllä joo, ja se oli tosi vaikeaa loppujen lopuksi. Ne maksoi suhteellisesti aika paljon siinä. Joo. Ja soitto-oppilaalla, nuorella soitto-oppilaalla ei oikein sitä valuuttaa ollut siihen aikaan. Muistat sen suurin piirtein, mitä se maksoi se ensimmäinen? En osaa sanoa kyllä. Joo. Paljon se oli. Joo. No, se oli sellaista vuosikausia käytössä, kunnes se sitten meni tuusan nuskaksi. Joo. Tämä oli varmasti jotain 60-lukua, kun se meni. 60-lukua, joo. Joo. Meillä oli siellä oma orkesteri ja tuli niin hirveä myrsky, että siellä kaatui rekat ja yläikkunasta löi aallot sisään. Siellä meni aivan, flyykerit lähti irti sieltä, mitkä oli pultattu lattiaan, niin laidasta laitaan. Se oli kapteeni Santanen, joka silloin oli Matti Santanen, joo. Mä olin itse finlaisilla töissä. Joo. Sanoin, että tultiin tänne Helsinkiin 12 tuntia myöhässä, että saamme kiittää korkeimpia voimia, että ollaan täällä yleensä. Että yleensä pääsit. Joo, silloin ei ollut mitään näitä vakaajia eikä muita laitoissa, että se oli aivan hirveetä. Viron rannikkoa myöten ryömittiin jouluaattona tuolta ja ihmiset jäi viettämään joulua laivaan, kukaan ei päässyt enää kotiinsa silloin. Ja kaikki liikenneyhteydet oli poikki. No mitä sitten sen saksofonin jälkeen? Saksofonin lisäksi sitten ostin klarinetin ja huilun. Klarinetin mä oon kyllä nyt jättänyt jo ajat sitten pois, mutta huilua soittelen edelleen. Joo. Sitten mulla on
tietysti saksofoni, on bariton, bariton ja altto myöskin. Joo, etteikö koskaan suurin piirtein? Joo, sopraano ei koskaan ollut. Joo. Kyllä mä armeijan soittokunnassa soitin toista kornettia aina sopraanolla. Ja, joo. Ja sillä lailla, että kaikki nämä fonit on käyty läpi tässä ajan kanssa. Joo, sitten sanoit, että... Saksofonilla soitin myöskin ensimmäiset levyt. Aha. Joo. Silloin se oli Pekka Härkönen, teki singun, on tuolla se vuori ja Tennessee Valssi. Jaha. Ja niihin soitin soolo silloin, se oli pienemmän enemmän Korjuksen bändin aikaa ja Kerjen Topi sanoi, että nyt tätä fonistia pitää ruveta käyttämään levytyksissä ja sitten se lähti siitä. Eli sitten sulla alkoi tulla studiokeikkoja. Vain vaikutuksen. Joo, se nyt oli semmoista rockirevitystä, vähän tämmöistä vähän postik-stailia ja niin päin pois. Joo. No siitä lähtien sitä ollaan sitten oltu täällä kuvioissa. No niin, sä sanoit, että sulle tuli se bassonsoittokin jossain vaiheessa sitten. Se varmaan hommasit oman kontrabassonkin. Se oli oma kontrabasson ja mä ihmettelen, että silloinhan oli radiossa kovat koissot, että kuka siellä saa esiintyä. Joo. Mitä ei ikävä kyllä enää nykyään ole. Niin tota, siellä mä olin ehtinyt soittaa sitä vajaa 4 kuukautta, niin mä mentiin tekemään sitten jatsnauhoa sinne ja mulla oli bassosoolot ja kaikki. Mä haluaisin erittäin mielelläni kuulla, että mitä mä oon silloin loppujen lopuksi soittanut. Joo. Mutta läpi se on mennyt ja tota, siellä se voisi olla jossain, jos on. Jos on, joo. Radion kantanauhoja. Teittekö te paljon muuten tätä radioa näitä nauhoja yleensä? Silloin tehtiin aika paljon. Ja eli tämä oli jotain 50-luvun puolta vai 60? Se on 60-luvun alkua aivan. Joo. Ja nimenomaan latterinauhoja tehtiin kovasti. Silloin oli Koppel Smolar, joka teki aika paljonkin klarinettisooloilla. Ja sitten oli Kuulan Ossi. Jaa. Oli yksi lyöjä ja meillä oli sillä kilkuttajia kaikkia, niin tehtiin aika usein. Usein joo. Nythän ei tehdä oikeastaan enää kantanauhoja paljon mitään. No mites sitten? Ja sitten mä soitin sitä kontraa aika paljonkin. Mulla oli kaikkia trokahommia niin kuin asiaan kuuluu. Ja sitten rupesi tulee niin pahoja ja vaikeita juttuja niin kuin levystudioissa. Sitten kaiken muun lisäksi, kun tää hajottaa, kun soittaa monta instrumenttia, niin ei oikein semmoista kärkeä sitten ole missään. Toinen syö vähän toistaan eikä ehdi harjoitella sillä lailla. Niin minä pistin kontrabasson kellariin ja sanoin, että Katrama ja kumppanit saa hoitaa nämä asiat, että mä saan vatsahaavan tästä hommasta. Ja joo. Sitten soitin pelkästään sähköbassoa vaan. Ja, joo. Ja sitten nämä fonihommatkin jäi jossain vaiheessa aika paljon. Et mä en moneen vuoteen tehnyt myöskään sitten niitä, vaan kaikki oli sähköbassoja, köörihommia ja tällaisia muita. Niin, sulla tuli sitten vahvasti tämä laulaminen mukaan kanssa. Joo, se on ollut kyllä... Aika paljonkin ja olen tehnyt sillä soololevyjä ja ollut Euroviisujen loppukilpailussa, tai siis karsintojen loppukilpailussa täällä Suomessa myöskin. Taustakuoroissa ja... Joo, ja soolosolistina myös. Joo. Joo. Ja tota... Miten tämä laulaminen tuli sitten mukaan yleensä? Se vaan on tullut jotenkin. Tietysti taustaköörien kautta ensin ja sitten kun siellä on pieniä soolonpätkiä, joku halusi kokeilla. Ja kyllä on ehdotettu jossain vaiheessa muutamaan kertaankin, että rupesin tekemään niin kuin solistinuraa ja keikkailemaan tuolla. Ja aina, mutta mä on jotenkin arvostan tämmöistä studios ja muuta työtä niin paljon, että mä katson, että se on, antaa mulle paljon enemmän ja on monipuolisempaa. Ja ilmeisesti tavallaan kunnianhimoisempaakin kuin mennä tuonne höyläämättömien lautojen sekaan. Joo, ja kuitenkin se varmaan mahdollistaa semmoisen suhteellisen säännöllisen päivätyön. Joo, ja se on ilmeisesti yksi mikä siinä on aika iso juttu, että tota, jos ei olisi näitä ollut, niin se olisi pitänyt keksiä jotain muuta. Niin. Ja lähteä tuonne vetämään tämmöistä vähän keikkaa ja laittaa omaa bändiä ja semmoista kaikkea. Onhan mulla ollut tämä oma bändi aikanaan, 3 vuotta oltiin tuolla Kapakoissa soittamassa, mutta sitten mä jäin tänne studiotöihin. Joo. Siihen aikaan oli studiomuusikoiden kierto, niin kuin sanotaan, niin oli joku 5-6 vuotta ja sitten taas tuli uudet naamat. Mutta nyt ihmeellistä kyllä tämä nyt on jatkunut jo sitten
kohta 40 vuotta ja aina vaan tehty puuhaa piisaa. Mm. Se on toisaalta ihan kiva. Joo. Noin. Kun sä oot näitä studiokeikkoja tai studiomuusikkuna ollut paljon, niin sä oot varmaan erittäin paljon levyjä, missä sä soitat tai laulat. Osaat sä sanoa yhtään? No, niitä on jonkin verran yli 10 000, mä en ihan tarkkaan tiedä. Ai, niitä on niin paljon. Joo. Todellakin. Joo. Että olisi se aika pino kyllä laittaa tuohon siis titteleitä. Joo. Sitten kun laskis raidat vielä, mitä on kussakin, kun jossain saattaa olla 4-5 raitaa parhaimmissa tapauksissa per levy, niin siitä kertyisi aika paljon. Joo. On sitä. Joo. No, mites, onko sulla paljon televisiokeikkoja ollut sitten, TV-esityksiä? Joo, tämmöisiä isoja sarjoja, niitä on, kyllä niitä varmaan voi laskea kymmenissä, mitä on tehty eri kapellimestarien niin kuin johattuseen. Siellä on tietenkin näillä kapellimestarilla niin on sellaiset luottomiehet, mitä kukin käyttää ihan niin kuin jatkuvasti, että siinä mielessä on ollut hienoa, että on saanut hoidella niitä tehtäviä, mitä siellä on hyvä. Se Antti on ollut yksi suuri semmoinen työllistäjä. Sitä aikanaan tehtiin kivikasvoja ja silloin kun he teki vakituiseen niitä TV-shokkeja. Ja siellä on Oliko päivää ja siellä on Toivotaan. Lauantai tansseja tehtiin vissiin 10 vuotta ja ne on, näitä on aika paljon, niitä ei edes muistakaan. Joo. Miten sä oot esiintynyt muualla kuin Suomessa? Oot sä minkään bändin kanssa kiertänyt? No me ei ole sen kummemmin muuta kuin Marjanin kanssa ollaan kyllä käyty Saksassa, Jenkeissä ja jotain tämmösiä konsertteja siellä tehty, mutta sitten Radion tanssiorkesterin kanssa ollaan kierretty sitten silloin tuolla Venäjällä pitkin Krimiä ja Azerbaidžanissa Fantastic Four lauluyhtiöiden kanssa. Ja lauluyhtiöhommia on ollut myös erilaisia aika paljonkin. Ja Four Catsia ja Silhuetteja ja Lasasettia ja mitä ne tällaisia. Jaa. Siellä on julkaistu nyt Silhuettien tuotanto CD:llä, että se täytyisi saada joku kaunis päivä. Aha. Joo, että niitä on tehty ja Saksaan ja tuonne pitkin erilaisilla kokoonpanoilla kylläkin, Rauno Lehtisen tangobändillä ja sitten on ollut myöskin vähän tämmöistä lomamatkayhdistelyä ja niiden kanssa. Mutta ei tässä nyt oikein sillä tavalla niin kuin mitä maailman valloitusta on sillä lailla tehty, mutta kaikilla lailla erilaista osallistumista ja soittelemista. Joo. No entäs näitä kotimaan, oot sen kotimaan festivaaleilla esiintynyt? Ne on... Olen Porissa ollut Oiling Boilingia ja Fantastic Fourin kanssa siellä ja nyt ollaan Four Catsien kanssa Taalin tehtaalla tässä kuukauden päästä. Aha. Ajan ja Lahden festareilla, Kouvolassa, Imatralla muutaman kertaan erilaisissa kokoonpanoissa ja solisteina. Ja nyt on ollut aika paljon tämmöistä lattarihommaa, koska mä oon digannut aina lattareita ja laulan niitä ja soitan kongaa. Ja sillä lailla kyllä näitä on ollut loppujen lopuksi aika paljonkin nyt, kun rupeaa muistelemaan. Sulla on ilmeisesti ollut sitten siinä mielessä aika hyvä työllisyys aina, kun sä silloin alussa olit tietyssä bändissä kiersitte niin, ja nyt sitten myöhemmin tätä studiokeikkaa. Voiko sanoa, että sulla on ollut hyvä työllisyys? No kyllä täytyy sanoa joo. Nythän on tietysti se, että levytyspuolella on menty siihen, että oikeastaan bändit soittaa itse ja antaa masterit sitten, jos joku ostaa. Joo. Tekee itse tänne, että näille kirkkaimmille tähdille ainoastaan, niin satsataan sillä lailla rahaa, että on niin kuin studiomuusikot hommissa. Joo. Ja kuorontekijöitä. Siinä mielessä
rauhoittunut vähän se osasto. Parhaimpina aikoina saattoi olla 5 keikkaa päivässä silloin, kun oikein lujaa meni. Se on jo aika rankkaa. Joo, ja oli takki tyhjä, kun tuli kotiin. No varmasti, tuosta, joo. Mutta mikään ei ole ikuista, mutta se on ihan hyvä, ei tässä jaksaisikaan enää semmoista vauhtia tehdä. Niin, mutta kuitenkin nytkin jatkuvasti sitten on aina jotain. On joo, nyt on kyllä joo. Ja mikä on nyt sitten tämä Jari Sillanpää-buumi, joka on aivan, se nousee vaan, se kasvaa näköjään se koko ajan. Kevätkierto oli siellä 27 konserttia ja nyt on yli 40 tämmöistä kiertua. Tanssikeikkaa tuolla, niin se on aivan mieletön. Niin, eli sulla on niin kuin koko kesä menee siinä sitten suurin piirtein. No, elokuun toiseen päivään, että se on, siellä on yleisöennätyksiä koko ajan ja joo, aivan hurja meininki. Ja kiertää aivan ympäri Suomea sitten. Näin tehdään. Tänään mennään Hämeenlinnaan ja huomenna ollaan Harjavallassa ja sitten on Risulahtea ja juhannus painaa päälle. Joo, varmasti. Onko juhannuksena monessa eri paikassa keikkaa? Me ollaan yhdessä paikassa, mutta Jari lentelee helikopterilla ilmeisesti 4-5 paikkaa. Joo. On se aika hurjaa kyllä, joo. Mites muuten, miten sun mielestä niin kuin näiden keikkapalkkioiden kehitys, että onko se kehittynyt yhtään, niin kuin pysyneet mukana tai esimerkiksi niin kuin silloin ensimmäiset keikat, kun sä teit, että mitä sä muistat sä yhtään, mitä esimerkiksi Saipern enää? Täytyisi olla joku inflaatiokaava tässä, niin. Sun muu semmoinen. Kyllä musta tuntuu, että se on vähän ehkä jäänyt jälkeenkin siitä, mitä silloin alussa oli. Alussa oli tämä tilanne vähän semmoinen, siis tämähän on mennyt niin solistikeskeiseksi tämä niin juttu. Ja oikeastaan tanssimusiikin soittamisen arvostus ja sen osaaminen pitäisi jotenkin saada uudelleen niin kuin kuntoon sikäli, että olisi kysymys niin kuin tanssimusiikista eikä tanssimusiikin laulamisesta. Ja ihmiset kävis tanssimassa ja sillä lailla. Eli puhuttiin tästä tanssimusiikista. Joo. Tämä menee nyt semmoiseksi tämän hetken tilanne, että isot lavat syö pienet pois. Joo. Koska pienillä ei ole varaa maksaa semmoisia summia nyt tämän hetkistä 70 000. Ja joku iso lava, niin se on 200 kilometrin säteiltä joka puolelle, niin siellä ei ole varaa pitää minkäännäköisiä juttuja, että muusikoiden työllistämisen kannalta ja ammattikunnan elossa pysymisen kannalta täytyisi tehdä jotain asian eteen, että pienetkin lavat pystyisi työllistämään ja siellä jonnekin olemaan. Ja se justiin, että mennään tanssimaan tanssimusiikkia eikä laulettavaa musiikkia, olisi yksi tämmöinen, koska nämä, jotka on sanotaan semmoisia tanssifanaatikkoja, he haluaisivat, että ainakin 60% olisi soitettua musiikkia, mitä he tanssivat. Eikä nyt tätä, mitä on totuttu ihmiset, että kaikki kappaleet pitää laulaa. Tämä on aivan tämmöinen runolaulukilpailu menossa tässä. Joo, että tämmöisiä varsinaisia ihan niin kuin oikein tanssimusiikkibändejä ei sitten. Ei kannata pitää. Niin, ja sille pitää kyllä jotakin tehdä. Kyllä ne sitten tykkää, kun ne kuulee, että tämmöistä se pitää olla. Joo. Että on vähän isompia kokoonpanoja ja kaikkia tämmöistä, mitä tehtiin muun muassa La Stradan kanssa, kun laitettiin se aivan väkisin liikkeelle. Se kesti vuoden ennen kuin sitten oli kaikki keikat saatiin myytyä sillä isolla kokoonpanolla ja ihmiset huomasivat, että tämä on. Paljonko teillä oli, teitä oli siinä? 8. Joo, että se on aika iso. Tällä pitäisi jotakin tehdä. 4-5 vuoden päästä on lavat mennyt edusteen mukaan, menee puoleen siitä, mitä nyt on. Joo. Nyt on alle 1000 ja sitten on alle 500 enää. Joo, sitten ne on kaikki sellaisia suurlavoja. Joo, ja sitten tämä kulttuuri häviää ja nämä mediat tekee kyllä, niin kuin radiot ja muut, niin tekee kyllä näköjään kaikkensa, että näin tapahtuisi. Joo, just on näitä. Siellä ei ole mitään, jos nyt vielä voisi tähän urputtaa, niin siellä ei ole esimerkiksi radiotoimittajalle ei ole mitään koulutusta eikä näitä pyydetä, vaan vaadita mitään, että siis ne olisi alan ammatti-ihmisiä, tietämystä asioista.
tässä 100 vuoden aikana, kun tämä länsimainen tanssikulttuuri on kehittynyt, niin ei ne tiedä niistä mitään. Niitä on puolisen 100 hienoa rytmiä olemassa ihan kalypsystä saakka. Kyllä. Ja tämä on yhtä piipijytkettä, mitä nykyään tulee. Eikä kysytä yhtään ihmisiltä, että mitä ne haluaa kuulla, vaan syötetään kaupallisesti sieltä väkisin. Mm. Eikä anneta sitä, mitä esimerkiksi radion lupamaksuilla pitäisi saada vastinetta. Niin sitä ei ollenkaan tehdä. Ja radion laki sanoo, että pitäisi antaa valistavaa, sivistävää ja kaikkea muuta. Niin siitä ei välitetä yhtään, vaan nyt lähdetään kaupallisille linjoille, niin kuin kaupalliset radiotkin. Mm. Se on aivan vääristynyt koko tilanne. Joo. Että sillä on niin suuri valta ja vaikutus ohjata suomalaisten musiikkimakua, aivopestä sitä eteenpäin, että siellä pitäisi ehdottomasti olla fiksuja tyyppejä, jotka nyt niin kuin tämän musiikin tulevaisuuden hoitaisi niin himaan. Niin, että tulisi mahdollisimman monipuolisesti. Joo, ja silloin olisi varaa valita, mitä ne haluaa kuulla, eikä tulla kysymään, että onko minussa jotain vikaa, että sano sinä ammattilaisena, kun sieltä tulee koko ajan sitä ja minä en voi sitten tietää, mikä on ollut jo Euroopassa muutaman vuoden. Että siellä ei ole enää kysytty ihmisten siis mielipiteitä Gallupin kautta eikä mitä ne haluaa, vaan kaupalliset kuviot painaa päälle ja aivopesee ja pakko syöttää semmoista musiikkia, mitä ei voi monastikaan nimetä, mitä se on. Niin, ennenhän oli nuoteissa, kulmassahan luki, että mitä se on. Onko se tango, onko se foksi, onko se mikä. Nykyään ei ole enää mitään semmoista. Kaikki on suurta sillisalaattia. Mm. Ja kun tyylit häviää, niin se pikkusen syö, niin se ajan kanssa tuhoaa itse itsensä. Mm. Syö itse itsensä. Joo. Tämä on nämä linjat ja nämä hienot jutut pitäisi saada säilytettyä. Kyllä. Se oli semmoinen katsaus. Tämä oli ihan hyvä. Miltä sun oma tulevaisuus sitten tuntuu kuitenkin tässä? No mä olen nyt Ylläs-Soikoon, se on se Suomen tanssibändi kilpailu, niin kuin semmoisena tuomariston puheenjohtajana ja sitten mä myöskin vastaan siitä materiaalista, mitä siellä soitetaan ja mitä niiltä vaaditaan ja niin kuin ajattelen sitä, joka on erittäin kiitollista. Kiitollista ja yritän saada tätä asiaa jotenkin hoidettua, taistella tutkainta vastaan. Ja se vaatisi, kaikki on nimittäin samaa mieltä, että näin pitää tehdä, mutta kukaan ei tee mitään eikä mistään ei löydy siihen minkäännäköisiä varoja. Mm. Ja se on aivan surkeata ja surullista. Orkesterit harjoittelisivat vaikka aamusta iltaa, jos ne tietäisi mitä. Mm. Sitten kun ne kuulee esimerkiksi, että ai tää on tätä, ai tää on hetki, tämähän on hieno juttu. Ja ne ei kuule mistään näitä enää. Ne on aivan tynnyrissä kasvanut tyttöpohjalta tuolla maaseudulla nämä orkesterit. Mm. Ne kuulee vaan ainoastaan, mitä, mitä radiosta tulee. Joo. Eikä missään opeteta, ei edes tässä jazz-konservatoriossa. Vaikka täällä on tanssimuusikkolinja, niin se on aivan olematonta, mitä täällä tanssimusiikista opetetaan. Mm. Nythän onneksi Kotkaan on perustettu joku, mutta en tiedä kuka siellä ohjaa ja mikä on siellä meininki. Onko siellä, pidetäänkö siellä huolta näistä tyyleistä vai pistetäänkö sillä vaan biitijytkettä niin kuin muuallakin. Joo, joo, siitähän oli nyt tässä just keväällä. Joo, tässä olisi mielenkiintoista mennä katsomaan, että mille linjoilla siellä ollaan. Joo. Että tämmöistä maailmanparannusta tässä nyt yritetään kovasti ja mikä on ollut hienoa siellä nimenomaan täällä Smorgin Ylläs-Soikoon yhteydessä pidettävän kilpailun kanssa, että siellä on keikkailevia valmiita kokoonpanoja. Mm. Niille ei tarvitse antaa kuin muutama vinkki, niin se on aivan toisen kuulonen jo aivan se bändi, että se on erittäin nopeata kehitystä ja hyödyllistä niin kuin näille. Mm. Kun taas esimerkiksi muuten jos annetaan yksittäisille soittajille opetusta, että mikä on sen rooli kussakin tyylissä, niin vaikka se soittaisi kuin enkeli, niin muut tuhoaa sen. Niin. Tai vastaavasti, jos kolme osaa ja neljäs ei tiedä, niin sekin kaataa sen kioskin. Että se on tämmöisenä koko paketteilla, se on erittäin hyödyllistä ja sinne pitäisi saada vähän varoja, ei paljonkaan tarvitsisi, mutta että sais jatkaa tätä työtä. Mm. Tai sitten mennä orkesterien luo, niiden treenikämpälle ja siellä kiertää ja katsella ja vähän neuvoa. Ja joo, nimenomaan, koska ne haluaisi, että jotain valistusta tulisi, kun on aivan pimenossa ollaan. Joo. Semmosta.
Semmosta. Vieläkö se itse muuten, että kun aikaisemmin oli puhetta, että sulla on jäänyt aika paljon noin puhaltimet unhoin, että vieläkö sä soitat kuitenkin niitä? Onko sulla kaikki puhaltimet tallella? Joo, mä joudun kaivamaan ne uudestaan sieltä kellarista esiin, kun tuli tää kitarakausi ja puhaltajat ilmeisesti väheni aika paljon. Joo. Ja tota, nyt mä tuossa Jarin bändissä soitan puhaltimia ja kongaa ja laulan. Ja myöskin tietysti passo on muutamassa kappaleessa, mutta tota, kyllä puhallin on, se on luonnon ääni ja joo, kyllä se pistää hanttiin syntetisaattoreille komeasti. Siihen ei kyllä niiden luonnolliseen ääneen koskaan ihmiskorvaa. Se on ihan kiva. Ja kovasti monipuolista on, täytyisi vaan jaksaa treenaa, mutta kun ei ole meinaa ehti mitään muutakaan tehdä. Niin, että aika pula. Joo. No miten, onko sulla nyt kuitenkin semmoinen treenikämppä, missä sä pystyt treenaamaan vai? Ei mulla kyllä treenikämppää, että se on mennyt aika aika olemattomaksi. Aika harvoin tulee kotonakaan mitään soiteltua, että et sillä lailla. Niin. Puhaltimia vähän hankalampi soittaakaan, jos, varsinkin jos kerran. Näin se on, joo. Joo. Vaikka ei sitä saisi ajatella, kyllä sillä päivisin saisi. Ja on ihan luvallistakin niin soitella, mutta täytyy nyt yrittää. Mä oon tässä pysyä messissä ja antaa mitä vielä on tästä sukupolvesta niin kuin tuleville semmoista perinteitä. Siellä on, tästä tulee olemaan semmoinen aika pitkä aukko. Täällä Jörgenkään ei enää soita, Asasen Penakin rupeaa. Ja tämmöisiä sanotaan allround-muusikoita, niin niitä ei oikeastaan enää paljonkaan jäljellä. Joo. Jotka hallitsisi kaikki nämä kolme muoteiset ja juuri nämä tämmöiset perinteiset musiikin lajit. Ja se olisi yksi asia, että ne pitäisi saada perintönä näille nuoremmille kavereille. Tämä olisi sarkaa, mutta tuota, siinä pitäisi olla kaikki siinä mukana. Joo, että yksi ihminen ei pysty niin hirveästi tekemään. Ei niin mitenkään. Joo. Mutta kovasti yritetään. Tässä on mennyt tilanne semmoiseksi myöskin, että nyt kun oli tämä tanssitaito tavaksi, joo, itse puumi, niin se sai nuoretkin liikkeellä. Joo. Ja tota, niin. Siinä tota, niin, nyt on orkesterit jääneet jälkeen. Et ne ei osaa soittaa tuolla enää mitä tanssijat haluaisi. Vaan ne pyytää, että soittakaa sitä, niin ne ei tiedä mitä se on, eikä ne osaa. Ja silloin jos ei tätä pystytä niin kuin tarjoamaan, kun se pitäisi olla päinvastoin, että bändit, niillä on niin tiukka meininki, että kaikki haluaa välttämättä tanssimaan. Jaa. Niin päin se pitäisi olla, mutta jos ei tätä asiaa nyt hoideta, niin tota, aina mennään hullumpaan suuntaan. Bändit ei osaa soittaa, mitä ihmiset haluaisivat. Ja etenkin nyt, kun oli jo viime kesänä, kun yleiset suuret häät on lisääntynyt, ei löydy bändejä, jotka osaa soittaa sellaista musiikkia, mitä häissä pitäisi soittaa. Joo. Ja ne on aivan pulassa. Joo. Se on yksi semmoinen konkreettinen juttu. Nythän oli pari kuukautta sitten tuli TV:stä reportaasi Italiasta. Siellä on alkanut hirvittävä paritanssibuumi. Siellä diskot tyhjenee ja ihmiset lähtee kaikki perinteisiä paritansseja tanssimaan, lattareita. Tämmöiset isot bändit soittaa. 8 miljoonaa ihmistä lähtee joka ilta painamaan sitä. Joo. Toivottavasti se leviäisi tännekin päin nyt sitten, että päästäisiin. Tulisi yleiseurooppalainen niin buumi. Se olisi näin soittajan ja musiikin kannalta erittäin hyvä. Kyllä. Samoinhan Jenkeissä, mutta siellä on ne big bandit. Niin. On myöskin tämä paritanssimeininki ja siellä mennään vielä kauemmaan, että siellä ollaan aivan vuosisadan siellä 20-30-luvun sieltä lähtien. Joo. Totta kai tämä on tämmöistä tota, ympyrän sulkeutumista ja muuta, mutta pitäisi olla niin kuin soittajan kannalta ajatellen sitten mitä niille tarjoaa, kun se hetki tulee, jos tulee. Mm. Että tota, osaamista pitää olla ja tietää mikä on mitäkin.
Mä olen koonnut semmoisen 53 rytmiä olevan semmoisen esimerkkikasetin, mikä on. Joo. Se on puolen minuutin pätkiä alkuperäisesityksiä, mitä on, mistä on, mikä on mitäkin. Joo. Ja se on erittäin, sitten voi hymyilemättä kuunnella, kun mennään rytmistä toiseen. Ne on niin upeita juttuja, eikä niitä kuule missään. Joo. Nämä pitäisi saada. Säilytettyä. Saada framille, joo. Joo. Sulla on oikein hyviä, mukavia mielipiteitä tässä tuli ja oikein kiva jutustella, että onko sulla vielä itsellä jotain semmoista, mitä sä haluaisit tähän kertoa? Mitähän mä nyt haluaisin? Tietysti tää on niin laaja kenttä, että tähän on vaikka mitä. Mm. Mutta soittajien itse pitäisi nämä asiat hoitaa ja arvostaa itseensä ja osaamistansa ja muuta, koska ei sitä mun arvostusta muuten saa. Jaa. Keneltäkään. Ja hoitaa hommat herrasmiesmäisesti. Ja se on kyllä, että kyllä mä ainakin tähän saakka on ollut niin, että jos yleensä nyt tätä näitä työpaikkoja ja muita tällaisia on olemassa, niin jos hommansa hoitaa, pyörit tuolla nurkissa ja dokaile ja muuta vastaavasta, mm. niin kyllä pullaa riittää ja leipää. Et on tämä palveluammatti ja pitäisi vaan tietää, että mikä pitää kunkin lajin elossa, mikä on se punainen lanka, sillä se on kyllä semmoinen asia, että jos on jotain, missä ei ole mitään, niin kyllä ihmisten automaattipyyhki olisi ajat sitten jo unohtanut. Mm. Mutta se pitää vaan löytää, joo. Mikä pitää halveksimatta mitään jenkkoja ja mitään tämmöisiä polkkia ja muita tämmöisiä, että siinä on joku juju. Ja jos ei sitä osata soittaa, niin ei sitä kannata halveksia. Mm. Pitää löytää se, että mikä on se, millä sen saa toimimaan, koska se on silloin, kun se, sen kuulee, kun alan mies sitä vänä, niin siihen se kulkee niin poskettomasti. Mm. Nämä on sellaisia asioita, joo. Mä tosiaan toivon, että niille jotain voisi tässä tehdä ja mahdollisimman pian. Mm. Meiltä muun muassa sieltä Ylläksestä, meillä oli viime vuonna koulutukset, nyt ilmoitettiin, että niitä bändejä, jotka tulee 7 kappaletta siinä lopputilpailla, niin ei olekaan löydykään rahaa niiden kouluttamiseen ollenkaan. Yhtäkkiä Lapin läänin taidetoimikunta tai niin, mikä taidetoimikunta. Aivan joo. Heikkilä sieltä ilmoitti, että ei tulekaan rahaa, että nyt ei voi kouluttaa ketään. Joo. Et just kun on niinku päinvastoin, just saatiin pää auki niin. Ja meni erittäin hyvin ja saatiin valtavan hienot palautteet ja kaikki, niin nyt sit yhtäkkiä ei löydykään rahaa. Et se on aika surullista, mutta täytyy nyt vaan yrittää painaa päälle, josko sitä jostakin löytyisi. Mm. Mun mielestäni tämä asia kuuluisi kaikille lavajärjestöille, agenttitoimistoille ja kaikille, ketkä tätä lehmää lypsää, niiden pitäisi hoitaa tämä juttu. Mutta jos me rahastaa tätä koko ajan, niin silloin sehän olisi kaikkien etu. Mm. Joo. Et ehdottomasti ainoa, mikä tässä on lähtenyt nyt pienen valopilkun kanssa liikenteeseen, on Aura Viihde. Soitti tässä pari-kolme kuukautta sitten ja tilasi yhden päivän seminaarin kaikille bändeille ja solisteleen juuri näistä tanssimusiikkilajeista. Joo. Tämmöisestä, ja siihen on nyt jatkoa, mutta se on vasta niin kuin ensimmäinen. Pään avaus tavallaan. Mutta se oli erittäin hieno ja onnistunut juttu. Ja toivoisin, että ne lähtisi kaikki muutkin tähän juttuun mukaan, koska tämä on tosiaan meidän kaikkien yhteinen asia. Mm. Oikein hyvä. Ei nyt sen kummempaa. Tässä keksit viisasta näin selvinpäin. Okei, mutta kiitos Martti oikein paljon.